hymiö, ilosta naurattava hymiö, ilosta naurattava. Koulukaverit varmaan kiittää. Adam Snappis. Mä haluan sun munakuvaa yksityisenä. Mutta kiitos kysymästä silti. Kiitos kuski. Kiitos kuski. Ihana kysyä, että haluanko mä privas munakuvan. Jääkö live tubeen? No jos joku ei näytä tissejä, niin silloin. Damn! Damn! Mikä ikäisiä te ootte? 19. 20. Blessed. Missä päin te asutte? Lappeenrannasta. Ei vittu! Lappeenrannasta! Bro, skippaa noihin! Ne oli ekat täysikäiset, mikä mä löysin, mutta noi on Lappeenrannasta. Ei hirveen huono mieltä. Moro! Äijä! Äijä on unit! Vedän mäkin rupeen testoilemaan. On kovasti. Daniel Sorvali donated 2 euroa True Super Me ollaan Chat. legit yht isoi, broidi. Joo. Legit ollaan yht isoi. Ei, mä oon se sellaista muistaakseni vuosi sitten ja mä annoin sulle senttejä livessä. Sano sulle senttei. Mä en kyllä muista. Voiko nännittää vähän? Nännitä vähän. Haluatko uudestaan Nännitä vähän. Mä... Nännitä nyt vähän! Nännitä vähän! Vitus. Hey yo, what up baby girl? No moi! Mikä ikäinen sä oot? Oletko homo? Chatti, miten toi mun wrist stare ei toimi? Myöntäkää toi mun wrist stare on hullu. Miten toi ei toimi? Miten toi legit ei toimi? Chatti, tuolla pystyy rissaa vaikka äijän legit. Mä oon 13. No mut toi oli äijien välistä veljeilyä, chatti, toi ei oo paha. Toi on äijien välistä veljeilyä vaan. Toi on äijien välistä veljeilyä, chatti. Kyllä nyt äijien kesken saa vähän veljeillä tolleen. Oh, what up? Mikä ikäinen sä olikkaan? Mä oon 06. Mikä ikäinen sä olikkaan? Mä oon 06. Chatti, vittu 06 niin lähellä! Toi oli niin lähellä, chatti! Damn, toi oli niin lähellä! Hello baby girl. Mikä ikäinen sä oot? Joo, 16. 1v1 sängyssä. Tuu panees Okei, chatti. Toi on hyvä, okei, mä laitan näin. Onks tää hyvä? Voidaanko tehdä sellainen stuntti, että sä hyppäät voltilla mua kohti ja mä otan naamalla kiinni? Chatti, onko Riz? Myönnä, onko tää V vai L? Myönnä, tää on Riz. Hello? What is she doing? In this beautiful Wednesday vittu mikä? Chatti, miksi noin skippaa? Onks mun chatti huono? Miten mun pitäis aloittaa? Onks chatti toi huono, että hello beautiful? Tai mitä sä teet täällä Ome TV:stä tänä kauna perjantaina? Onks toi huono reason? Miten mun pitäis aloittaa? Miten mun pitäis... Jopesik donated 2 euroa True Super Chat. Ilosta naurahtava hymiö, Ilosta naurattava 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 hymiö. Ilosta naurahtava hymiö.
Homot. Leva! Orsko! Orsko! Äijä, mä en oo Arska, mut Mä en oo Leva. nähnyt Arskoa niin pitkään aikaa. Sä Levi, livesit äijä. tänään. Mitä äijä on tehnyt? Pelaatko sä vielä Forttia? Siis mä en pelaa legit Fortnitea enää. Go Mä en oo enää Blin. niin mekaaninen, kaikki Kui muksut pitkä sä paskoo oot? mua. Kui pitkä sä oot? Mä oon 168 tai Joo, sä 167. Arska oot 168, sä oot 143, myönnä. No, äijä mä oon vähän goblin, mut Se on ok, Voi se on asialle ok olla mitään. pieni ja vihreä. It's all good. Me ei tuomita, tää on judgment free zone. It's okay to be green and small. Kiitos. Niin. Mut tiedätkö, mun bunne näkyy paremmin. Damn, sulla on Venä, vertaa. Vertaa. Loukiin, mulla on vähän... Joku Duutsoni nyt. Damn! Damn! Vitu homo. Homo. Vitun muksut, oli hauskaa. Oli hauskaa taas. Toi oli taas niin hauskaa setti. Oli niin hauskaa taas. Numeroina kiitos. 13 tai yli. Siis 13 tai yli on tarpeeksi. Silmäinen hymiö silmät kiinni suuteleva hymiö sydänsilmäinen hymiö silmät kiinni. Niin, sano 6. Mikä ikäinen sä oot? Mä oon 05. Missä kuussa sä oot syntynyt? Lokakuussa. Vittu! Toi oli niin lähellä, chatti! Lokakuussa, toi oli niin lähellä. Oh. Saul Goodman donated 2 euroa True Super Chat. Jammusetä risteennäisesti hymyilevä hymiö teennäisesti hymyilevä hymiö Teennäisesti hymyilevä hymiö, teennäisesti hymyilevä hymiö, teennäisesti hymyilevä hymiö, lentosuukko hymiö lentosuukko hymiö lentosuukko. Chatti, te ehkä... Mulla ehkä ropisee mentaali. Mulla ehkä menee hermot näihin teidän donateihin, mutta... 35 euroa tienattu teiltä silti. Otetaan toi. Ja hitu, se näytti yksi tissit meidän poistaa. Te olette taas donannut mulle kaikki. Naurattava hyviö, nolostuneesti, naurattava hyviö, nolostuneesti, naurattava hyviö, Konaukko, niin kyllä sulla Konaukko. Leva, A. Vladimir Putin, na etoi nedal AV-sorvu te voi dom iitsastavus vousovakusest te voi aiki Mitä vittua te donaatte? Venäjää! Voitteko donaa sellaista, missä on jotain järkeä? Mä en jaksa. Mitäs tuntee tällä? No toiset on vittu paska. Hei! Vitun Jonne, ette vedä Akseen! Et vedä sitä vitun Akseen, Nutsonin lapsi! Mitä sä ihmettyt? Mitä tää tapahtuu? Älvape! Siis miten noi pilaa aina tuolla vastaan? Hello, baby girl. What the fuck? Damn! Miten toi antoi mulle what the fuck ja skippas? Hello? Mikä ikäinen sä oot? Mä oon 15. Näytä pala! Ogo. Damn! Okei. Mikä ikäinen sä oot? 6 ja sä oot noin revitty. Damn! Mikä ikäinen sä oot? 09. AVG levaviemeri. Kerran vielä. Tykit. Voiko tehdä joku stunti?
En mä nyt viit. Mikä on sun Dudsonien lempijakso? Naurahtava hymiö, Ilosta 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 naurahtava hymiö. Ilosta naurahtava hymiö. Ainoa kuka tän läkätää oot sinä. Tuu tänne, tuu tänne! Venä. Sut läkätää! Näytä tehdä. Mid Rambo. Mä läkkäisin sut. Mä läkkäisin sut paskaksi. Striimi. Damn! Moi. Moi. Mikä ikäinen sä oot? 18. Mä oon etsinyt sua selvästikin täällä koko illan. Sä oot se, ketä mä oon etsinyt koko illan ja mä haluan kysyä. Onko sun vanhemmat jotain terroristeja, kun mä haluaisin räjähtää pommin sun sisään, broidi? Damn. Where is kysymysmerkki. Legit. Mispäin sä asut? Vantaalla. Mispäin Vantaa? Tässä rajalla, melkein tiiäks Keravalla. Okei, eli et myrtsis, sä asut hyvällä alueella. Okei, I let that slide. Vantaa on vähän sellainen, tiiäks, ehkä ongelmia, mut hyvä alue Vantaa, mä oon all good tän kanssa. Mitä sä teet tänä kauniina perjantai-iltana Ome-TV:ssä? En mitään oikeastaan, mulla on tylsää. Voinko sä ottaa sun maskin pois? Ota, sun käsi estää sun naamaa. Sun pitää tehdä näin. Se menee pois. Tälleen. Toi estää sun naamaa. Tee näin. Damn! Onko sulla IG:t? No, sä lisäsit mut Tinderissä kerran. What? Mä en muista tollasta. Mut mikä sun IG on? Mä voin kirjoittaa. Omedes, miten tää toimii? Tolleen. MMO:n alaviiva. Mä en oo kyllä käyttänyt sitä varmaan vuoteen, siellä, tai siis päivittänyt sitä niinku. Oh my god, sä oot niin funny. Kato, sä seuraat mua. Funny! Hei, mitä toivottavasti, mä laitan sulle IG:s viestiä, toivottavasti nähdään joku päivä Vantaa hyvillä alueilla, baby girl. Joo. Damn! Mulla on niin verristä! Eka täysikäinen ja mä vägään sen. Myönnä. Eka täysikäinen ja mä vägään sen. Chatti oli näin lähellä, että mä olisin ruvennut itkeä, kun mua pelotti niin paljon. Siis naiset leki on niin vitun pelottavia, hyi helvetti. Chatti, ette sit kukaan mene, vaikka te näitte ton IG:n, että kukaan mene seuraan sitä. Se on toi on mun bämä, irti siitä. Okay, we got a one in the bag.